Tervetuloa kanavalle. Nyt kun saatiin toi Petteri tänne kommentoimaan ja tekemään vaikeita kysymyksiä, niin jatketaan näissä aiheissa. Eli toisin sanoen, tervetuloa Petteri tähän USA-presidentinvaali pikkuseen videokeskusteluun. Are you listening? Damn. Joo, kiitoksia. Kiitoksia oikein paljon. Oikein paljon ihan yritän tässä sun henkisenä tukena olla tätä tekemässä, niin ei tarvitse yksin ainakaan videoita tehdä, ja se on ihan kivempi jonkun kanssa tai edes jollekin. Tuolla loppupuolella, jos jaksatte sinne katsoa, niin käydä läpi tätä videoa, niin siellä keskustellaan hieman Petterin tekemisistä ja sitten mun voineista ja niin edelleen, ja Petterin voinnista myöskin. Jotain erittäin tärkeää on tapahtunut Petterin osalta. Kattokaapa loppu. Höpötään, Kyllä, kyllä mä sen kyllä. ymmärrän. Vaikka ei ollakaan mun vahvuudessa nyt tällä hetkellä. Mutta hei, sä löysit, mutta mä en löytänyt, en tiedä mistä syövereistä sä löysit, että Kamala Harris johtaa melko selkeästi ja siellä oli joku sä löysit jonkun vedonlyöntikerran. Joo, itse asiassa tästä mä voinkin, siis ne on vastuullisesti harrastan välillä urheiluvedonlyöntiä semmoisessa sovelluksessa ja ihan siis ihan pienillä panoksilla, mutta siellä on semmoinenkin hauska, että siellä sä esimerkiksi pystyt vaikka, jos on Big Brother menossa tyyliin tai jotain tällaista, sä pystyt siellä veikkaat, ketä voisi voittaa. Sitten siellä on erikseen semmoinen poliittinen nurkkaus, niin mä rupesin katsoa sitä, että mitäs täällä on, niin sä pystyt siellä myös vedonlyönnillisesti veikkaamaan, että kummasta tulee seuraava USA:n presidentti, eli Harris tai Donald Trump, ja siellä näkyy ne kertoimet aika hyvin, ja se itse asiassa jopa ehkä vähän yllätti mua tässä kohtaa, että Trumpin kerroin oli korkeampi, mitä Kamala Harriksen, eli käytännössä se tarkoittaa sitä, eli että vedonlyöjät ja nämä jutut, tyypit, ketä näitä tekee, niin sanoi, että Harris olisi tällä hetkellä enemmän suosittu, sen takia se kerroin on paljon alhaisempi. Niin, ja se oli, kerroin oli jopa niin, oliko se, mä en muista ihan tarkkaan, mutta oliko se tyyliin 1,5 kerroin Harrisille ja joku 3, jotain. Joo, jotain siihen suuntaan, jotain siihen Joo, suuntaan, joo. mä voin kaivaa sen tosta, kun se. Eli Harrista pidetään niin kuin ennakkosuosikkina, ja se oli ihan sattuma, mitä mä tuon löysin. En lähtenyt lyömään vetoa, mutta siis niin ihan mielenkiintoinen oli. Joo, ne, jotka ei tiedä tuosta vedonlyönnistä, mä sen verran tiedän, että silloin kun on jalkapallo tai joku muu vedonlyöntisysteemi, ja jos siellä on kerroin 1,01, sanotaan vaikka, että olisi 1,10, niin silloinhan se tarkoittaa, kun sijoitat 100 euroa niin, ja se toteutuu, niin sä saat 110 euroa. Ja nyt jos sijoitat 150 euroa Harrisin puolesta, niin 100 euroa Harrisin puolesta, niin, ja hän voittaa, niin saat 150 euroa. Jos sijoitat 10 euroa Trumpin puolesta ja Trump voittaa, niin siitä tulee 30 euroa tai sitten 100. Mutta tämä on tosi jännä silleen, niin kuin, että kaikki ne keksikin, että eri asiasta saavat, mutta niin kuin, jos vedonlyönnillisesti katsotaan tai sun toiveitten mukaan katsotaan, niin kumpi on oikeasti sun mielestä vahvempi tällä hetkellä voittamaan nämä vaalit? No, me voidaan tuossa muutama kohta käydä läpi, mutta ilman muuta, siis ei tämä ole pelkästään siitä, että mä olen ollut aikoinaan Trumpin kannattaja, tai siis sellainen, niin kuin, että hyvä tyyppi ja kaikkea muuta, jopa ollut, niin kuin mä olen kertonutkin, niin 10 metrin päässä nähty Trump Towerissa, ja vähän sen jälkeen sitten niin, alkoi nämä sekoilut ja presidenttisekoilut ja myöskin kaikki muut systeemit, niin sen jälkeen mä olen kääntynyt demokraattien puoleen. Muuten demokraatit tarkoittaa Trumpin mielestä kommunisteja, mutta oikeasti niin demokraatit USA:ssa vastaa Suomen kokoomusta. Se on tässä niin kuin selkeästi otettava. Aika moni kokoomuslainen ja varsinkin perussuomalaiset on Trumpin takana, mikä on aivan kummallista ja ihmeellistä. Ja sitten myöskin nämä osa tummaihoisista USA:ssa on Trumpin takana vahvasti. Ne ei niin kuin siis köyhätkin, joka tuntuu ihmeelliseltä, koska Trumphan on ökyrikas ja ökyrikkaiden puolella enimmäkseen. Niin.
Eli vastaus on Kamala Harris sinulle. Kamala Harris on vastaus, ja tuota, Kamala Harrishan johtaa myöskin mielipidekyselyissä aika selkeästi. Mä luulisin, mulla ei ole ihan viimeistä galluppitietoa olemassa, mutta viimeinen tieto, kun mä näin, niin oliko se tyyliin 46-48% Harrisille ja 40% Trumpille, ja sitten niissä muutamassa osavaltiossa, jossa se Kennedy vielä sekoilee, niin niissä tuota, sitten tuota, ne äänet vähän jakautuu kaiken kaikkiaan. Ja. Onko se niin kuin silleen, laitetaan USA:n kartta, pam, niin East Coast, tai East Coast ja West Coast, niin siellä näkyy selkeästi se ero, että kummalla rannikolla niin sanotusti ne jakautuu ne kannattajat. Joo, mä en ihan tarkkaan tiedä tota jakoa, että millä tavalla se menee, mutta se hulluus tässä presidentinvaaleissa USA:ssa on se, että se, joka voittaa vaikka Michiganissa, niin se saa kaikki ne Michiganin äänet. Se on niin kuin niin käsittämättömän pelleilyhomma, että siinä ei ole tätä de Hondt-systeemiä, tätä belgialaisen keksimää systeemiä, että jos niin kuin joku saa, toinen kannattaja saa vaikka 100 000 ääntä ja toinen 110 000 ääntä, niin sitten USA-lakien mukaan se saakin sitten, se voittaja saa 210 000 ääntä, eli kaikki äänet, joka on ihan hullu. Se on aika jännä, se on aika jännä. Se on jännä, mutta siis oikeasti niin kuin, nyt on kysytty niin kuin erilaisista paikoista näitä hommia, koska nyt Trumpin suurin valtti katosi käsistä, eli hän lähti sitä korvahommaa, että häntä ammottiin ja Jumala suojeli ja kaikkea muuta tämmöistä, ja se valtti meni siinä, että hän sanoi, että meillä on tulossa, hänen vastustajansa on Biden, joka on älyttömän vanha. Hän on nyt se äärivanha ja Kamala Harris ei ole. Ja tota, Trumphan on sekoilu jatkuvasti, ei niin paljon kuin Biden aikoinaan, mutta tota, tämä on niin kuin hauska seurata niitä keskusteluita, missä Trump koko ajan vaan ja haukkuu Harrisia kaikessa ihonväristä, milloin mistäkin. Ja tuota, sitten käyttää todella törkeitä sanoja, että jos semmoista tehtäisiin jonkun muun asian suhteen, niin oikeudessa tavattaisiin ihan varmasti, että mä ihmettelen suuresti, mutta sitten näistä sekoamisesta vielä, koska sehän sekoilee niissä ajatuksissa, välillä se on sanonut, että hänellä on vastassa tuota Obama, vaikka Obama ei ole ollut pitkään aikaa presidenttinä, ja tuota, nyt se sekoilee aborttikysymyksissä. Tiedätkö sä yhtään, mikä on Trumpin aborttikysymyskanta? Kerro. Eli tuota, siis juttuhan on semmoinen, että republikaanit on aborttioikeutta vastaan, eli ei saisi ollenkaan keskeyttää raskautta. Ja nyt Trump on alun perin ollut sitä mieltä, että joo, niin näin se pitää mennä. Ja nyt se on sanonut sitten ihan päinvastoin. Eli viikko sinne ja viikko tänne, niin hän saattaa muuttaa mielipiteensä. Ja se on ihan käsittämätöntä. Ja nythän hän oli sekoillut myöskin Arlingtonin sotilashautausmaalla. En tiedä, onko kuullut tämmöisestä incidentissä, kun Trump rikkoi sääntöjä. Onko se kuullut tällaisesta? Mitä siellä on säännetty, tai rikottu siis sääntöjä? No, hän meni ja tuota, otti, hän väittää itse, että näiden haudattujen sotilastyyppien niin, omaiset oli pyytänyt häntä selfie-kuviin. Siellä ei saisi kuvata siis poliittisiin tarkoituksiin minkälaisia kuvia, ja hän rikkoi selkeästi sääntöjä. Ja Trumphan selitti sitä, että ne halusi kuviin, ja kyllähän hän menee, kun halutaan kerran, ja se niin ei saanut tehdä. Ja niin, onko se tuossa vaalien alla, niin sitä joo. Sitten käytetään jokainen mahdollisuus hyväksi, mitä pystyy. Joo, ja Trump sanoo, että eihän minä tarvitse mitään julkisuutta, koska mulla sitä on niin paljon kuin vaan tarvii, eikä hän tarvii sitä julkisuutta, hän selitti tämmöisen. Mutta sitten tämä Trumpin, millä tavalla hän yrittää taistella Harrisia vastaan, koska Harris on nuorempi,
niin hän haukkuu sitä nimeltään, hän haukkuu Kamala Harrisin älykkyyttä, ja selkeästi hän Kamala Harris on viisaampi tyyppi. Jos pistettäisiin joku tämmöinen testi päälle, niin Trump häviäisi alta aikayksikön. Sitten he haukkuu ulkonäköä ja sitä rodullista identiteettiä, että onko se nyt musta vai onko se intialaisperäinen tai jotain, niin kaikkea tämmöistä, se on ihan käsittämätöntä. Ja sitten, siis muistaaksä semmoisen kuin Ahmed Ahne-nimisen sarjakuvasankarin, soittaako kelloja yhtään? No, mulla tulee heti vaan mieleen niin kuin viimeinen sarjakuvasankari Lucky Luke, mutta se ei ole kyllä se. Joo, Joo, eikö, Ahmed Ahne oli semmoinen sarjakuvasankari tuossa 10-20 vuotta sitten, joka halusi kalifiksi kalifin paikalle. Aha, no Ja niin. tiedätkö sä, mitä Trump haluaa? No, kuule kerran. Hän haluaa samanlaiseksi diktaattoriksi kuin Putin, eli hän haluaa diktaattoriksi diktaattorin paikalle, mutta tähän se ei sinällään sovi. Eli jos Trump valitaan, niin USA jakautuu todella pahasti kahtia. Jos Kamala Harris valitaan, niin sen jälkeen saattaa olla, että osittain mennään niin kuin lieventämään, miksi liennytyssuuntaan. Ja Joo. se, mikä tässä on kummallista, niin mä en sitäkään se, että on varmaan kuullut, mitä mä oon kuullut ja seurannut, niin on, että osa republikaaneista on Kamala Harrisin takana, eli Trumpin, niin sanottu Trumpin puoluekannattajat, ja se on aika kummallista. Kyllä se on. Se on sitä show-meininkiä osaltaan myös tuolla Jenkeissä pääsee. Ja Joo, ja sanan jengi. tietynlainen show-meininki on se, että siis Trumphan on luvannut, jos hänet valitaan, niin hän on sanonut, että Elon Musk, tämä maailman rikkain mies, niin pääsisi hänen hallitukseensa ministeriksi. Ja samoin sitten tämä Kennedy, joka on hänen vastustajansa, tai kaikkien molempien näiden vastustaja, niiden murhattujen Kennedyjen veljenpoika ja jotain muuta sukua, mitä se onkaan. Mutta sitten Harrisilla on hyvä vastaveto. Kamala Harris on sanonut, että jos hän voittaa, niin sen jälkeen jostakin republikaanista tulee hänen ministerinsä. Niin, se jää nähtäväksi, miten tulos tulee olemaan. Kyllä, juuri näin. Tässä, että jos ei sulla ole mitään erikoisia kysymyksiä, ei ilmeisesti pään puistelu tuli sieltä, niin kiitetään, pistäkää peukkua. Laittakaa Joo. kysymyksiä ja käykää katsomassa, jos ette aikaisemmin ole katsonut, niin tuosta Ukrainan sotaan liittyvistä jutuista oleva video. Ja pannaan kysymyksiä, kommentteja ja peukotuksia. Ja eiköhän me joskus voida jutella jotain muutakin kuin politiikkaa. Kyllä me voidaan vaikkapa urheilusta jossain Niin vaiheessa. kuule, ihan kuule, maailma on avoin, kun ruvetaan katsoa, että mitä videoita mekin ollaan sun kanavalle tehty, niin kyllä siellä on melkein puhuttu, tiedät, ihan mistä vaan. Aivan oikein. Kyllä se aihe aina sieltä tulee joku. Ja sen takia, hei, pistäkää ihmeessä niin vinkkejä siitä, että mikä se on. Hei, Mutta nimenomaan tämä mun mielestä, siis sun kanavahan tämä on, mutta jos ihmiset kovin katsoo ja haluaa kuulla jostain ihan mistä vaan, niin saa sitä aina kun kommentoida ja ehdottaa, että mitä mielenkiintoisempi aihe, niin mikä sen parempaa. Joo, ja sitä saadaan niin kuin keskustelua ja voidaan käydä taustoja läpi. Näihinkään mä oon käynyt aika paljon tätä aineistoa läpi jo tietämällä muutenkin näistä asioista, mutta yksi juttu on tasaisin välein tullut esille. Et ikinä arvaa mikä. No. Milloinka se Petteri tulee oikein taas tänne kanavalle? No, tässä nyt sitä ollaan ja niin kuin sanottu, toi kesä nyt oli vähän kiireinen ja mekään ei yhdessä vaiheessa, meillä oli vähän semmoinen, että mulla oli tietysti mun omat menoni ja juttuni, niin ei kauheasti pidetty yhteyttä, koska no, tietysti jokaisella on ne omat menot ja jutut, niin aina ei sitten välttämättä ole sitä yhteistä aikaa löydy ja niin poispäin, mutta eiköhän nyt kun tämä syksykin tulee ja nyt ilmat pimenee ja viilenee, niin kyllä kai me sitten vähän voitaisiin sitä piristystä näistä videoista hakea kyllä ehdottomasti. Kyllä, joo, ilman muuta. Uskallatko tehdä niin oikein sun kanavalle lupaukset kerta viikkoon video?
Ai ai, se on aika paljon luvattu, mutta voidaan Hei, sä oot kokeilla. tehnyt joulukalenterivideon. Joulukalenteri ei kyllä tehdä varmasti. Jostakin syystä ryöpsähtää kanava siihen, että tulee 5000 täyteen, niin sitten mä lupaan tehdä muutaman joulukalenterin, mutta mä tiedän, että näin ei tule käymään, Tämä koska oli vertauskuva siihen, että kuinka aktiivinen tämä sun kanava on ollut joskus. Joo, siis mulla oli, voin tähän loppuun sanoa kiitoksia kaikille, jotka on tähän mennessä katsonut, jo tässä vaiheessa sanon, mutta mulla tuli pari kanavavaroitusta, koska mulla oli noita yleisiä tennisvideoita, niin niistä pätkiä laitettuna ja siitä joku tennisukkeli otti nokkiinsa ja mä sain pari varoitusta ja sen takia mä hiljennyin, mä poistin paljon niitä videoita. Totesin, että niistä ei ole muutenkaan mihinkään, eikä se on mun juttu sinällään, niin mä otin niitä pois ja nyt mulla on yksi varoitus päällä, toinen on kumoutunut jo, niin mulla on yksi. Niin Joo. en halua niitä kahta lisää, koska sitten kanava pimenisi kokonaan, mutta noista aiheista niin kaiken kaikkiaan, niin pistäkää ihmeessä kommenttia, että mitä te haluatte kuulla ja minkä tapaisia juttuja ja saa olla ihan vähän mahdottomiakin juttuja. Hei, kuule, nimenomaan, koska siis ei sen tarvitse liittyä politiikkaan, ei sen tarvitse liittyä urheiluun. Me ollaan puhuttu ties ja mistä todella paljon, niin kun, mistä me ei välttämättä mitään tiedetäkään, niin me ollaan tosi paljon kikkailtu Eskon kanavalla ja välillä kuule tehty ihan mitä arvausvideoitakin, että ja kaiken näköistä, että menkää ihmeessä katsoa sinne, Ja hei, mitä siellä. vielä, mun piti vielä sanoa tähän näin, että nythän sun kesäteatteriprokkikset on tältä kesältä ohi, ja kysyn tähän, koska nyt täällä on muutama innokkain vaan enää jäljellä katsomassa tätä, niin onko sulla syksyn kuviot yhtään? Sulla oli, sen saa ääneen kai sanoa, että sulla on Sykkeessä yksi rooli. Joo, sen saa. Joo, muutama lokakuulle on. Se on mulle aika semmoinen action kuukausi. Se on pelkästään se yksi kuukausi, mutta siihen riittää. Mä en ihan vielä uskalla kaikkea sanoa, mutta siihen riittää kaksi eri prokkista ja kaiken lisäksi lokakuussa mä tätä 30, niin sekin vielä. Oho, sekin vielä. Siinä se Mutta on siis joo, pakko. lokakuu tulee olemaan semmoinen, että siinä kuukautena tulee muutamia hetkellisiä kivoja teatteriprokkisjuttuja. Okei, voidaanko tehdä tämmöinen lupaus, että tehdään 30-vuotis niin kuin tämmöinen haastattelu? Hei, joo, ehdottomasti, koska se on ihan mielenkiintoista. Mitä sä luulet, kun aina on kysytty, että miltä se tuntuu, kun 30 tulee Me ei täyteen? tehdä sitä vielä. Ei, Tehdään se. mutta kun se tulee täyteen, niin monet sanoo, että voi kamala, sit mä vasta oon vanha. Kakkosella alkava on aika pieni luku. Ei, ei, ei. No nyt nautitaan, että voi sanoa vielä, että on parikymppinen, mutta mä voin vielä sanoa se kuukauden vähän päälle, että mä oon parikymppinen, mutta en mä, hei, mä koen, että kuule, 30 on nuori mies ja ei mitään ongelmaa elämä edessä ja Ja sulla on sitä odotan. niin kuin terveysjutut, tämmöiset, mistä on keskusteltu, niin ne on poissa, eikä ole käynyt koronoita eikä mitään. Ei ole käynyt koronoita, pääsin uniapneasta eroon painonpudotuksellakin. En ole Oho! tarvinnut avulla ja sitten, että niin. Niin, mäpäs laitan tuonne alkuun semmoisen pienen lisukkeen, että jos jaksat katsoa, niin No ei, kuka me voidaan tahansa. tehdä siitä vaikka sitten joku erillinen Voidaan, videotietoja. mutta mä voin sanoa siitä, että mikä se on, koska joku saattaa kysellä minun kuulumisista, että vielä mä oon hengissä ja niin edelleen Niin, niin, kaikkien joo. syöpäsysteemien jälkeen. Mä olen saanut nyt niin sanotusti terveen paperit, eli Joo, toisin joo. sanoen kaikki veriarvot on aivan loistavat. Ihan käsittämätön juttu tällä hetkellä. Kyllä, tähän niin kuin loppuun, niin kuin mun on pakko sanoa, mä tein joskus YouTubeen aina videon, kun vuosi vaihtui, että miksi tämä vuosi oli paras. Silloin kun mä olin aktiivinen YouTubesta parasta, niin kuin, mä en muista sellaista sarjaa, kun mä tein, että minkä takia tämä vuosi oli paras. Mä tein niitä joku 2 tai 3, silloin kun mä olin aktiivinen YouTubessa, niin tästäkin taas olisi saanut tehty, koska nyt on niin kuin ollut tosi hyvä vuosi se, että miten liki 60 kiloa mä sain painoa pois melkein, niin kuin 56-55 kiloa, ja mä en tarvi sitä uniapnea, niin kuin on selätetty, ja sitten muutenkin terveenä, ja mä oon saanut pidetty painon kurissa siinä 73 kiloa, 72 kiloa, niin
kyllä tässä, ja kaikki nämä teatterijutut ja nämä sykejutut ja mitä tässä on vielä tulos, Vares-elokuva ja näin, niin on tässäkin ollut ihan kiva tämä vuosi, mutta se kaikista tärkein on se terveys, että on pysynyt terve. Kyllä, juuri näin, juuri näin. Tuossa tapasin yhden tuttavan. Meillä loppuu aika kohta. Niin, loppuaika. Sittarissa tavasin, niin juteltiin näistä. Mutta hei, kiitoksia kaikille. Palataan näihin ja pistäkää kanavaa tilaukseen, jos et ole aikaisemmin tilannut. Ja moi. Joo, kyllä. Morjes.